Hyvää huomenta, päivää. Tässä ensimmäinen osa Nummitarinasta, minkä kirjoitin viime vuonna, minkä luettiin satutunnilla. Ja nyt mä oon täällä näpytellyt seuraavaa osaa ja tuli toive, että olisi kiva saada se ensimmäinen osa kuunneltavaksi tai luettavaksi. Jotenka let's fucking do this. Olipa kerran kesä ja juhannus. Aurinko porotti taivaalla ja Jussi-prinsessa heräili tuskaisen kuumassa ja kampinan hajuisessa teltassaan uuteen nummipäivään. Jussi-prinsessan suussa maistui pahalta ja päätä särki. Jussi-prinsessa oli unohtanut välillä ottaa vettä edellisen illan rientojen aikana ja sen hän huomasi. Yhtäkkiä Jussi-prinsessan vierestä kuului kovaa kuorsausta ja prinsessamme ihan häkeltyi ja avasi silmänsä. Vieressä maksoi täysin tuntematon mies. Mitähän se tuli oikein tehtyä eilen illalla, pohti Jussi-prinsessa itsekseen. Jussi laittoi vaatetta päälle vähin äänin ja hipsi ulos teltastaan kohti pajamajaa. Muutamasta leiristä kuului jo ihan hirvittävää mökää, mikä vain pahensi Jussi-prinsessan jo valmiiksi huonoa oloa. Matkan varrella muutamat tutut toivottivat Jussi-prinsessalle hyvät huomenet ja kysyivät, että onko huono olo. No vittu arvaa onko, vastasi krappalainen Jussi-prinsessa. Auringon lämmittänyt pajamajat haisi tosi pahalta jo monen metrin päähän ja sekös Jussi-prinsessa ahdisti. Hän availi pajamajojen ovia etsiessään mahdollisimman siedettävässä kunnossa olevaa, missä kestäisi olla aamutoimituksen ajan ilman, että laatta lentää. Loppujen lopuksi Jussimme päätyi perinteiseen puuvessaan. Kärpäiset häntä hieman siellä kiirosivat, mutta ainakaan niissä ei ollut niin tuskaista kuin pajamajoissa. Puuvessojen ulkopuolelta kuului kevyttä puheen sorinaa joka aamuisesta suihkujonosta. Välillä kuului, hyi helvetti kun täällä on kylmää vettä, kun joku juuri pääsi aloittamaan suihkun. Niin kävi sitten suihkus silloin, kun sinne ei ole jonoa, niin ei olisi niin kylmää vettä, pohti Jussi-prinsessa itsekseen. Kun tuli aika pyyhkiä, Jussi-prinsessa tajusi, että puuvessassa ei ollut ollenkaan vessapaperia. Ei vittu, hän huudahti. Voisiko joku tuoda mulle paperi tänne vessaan, että saan pyyhittyä perseeni, Jussi-prinsessa huusi. Joo, mä voin tuoda, kuului vastaus pihalta. Hetken päästä joku koputti puuvessan oveen ja sanoi, täällä olisi tätä vessapaperia. Jussi-prinsessa rajoitti ovea varmasti. Kylpytakkiin ja Stetsoniin pukeutunut mysteerimies ojensi Jussi-prinsessalle vessapaperirullan. Kiitos, sanoi Jussi-prinsessa. Eipä mitään, tuumasi tämä mysteerimies, joka pani merkille, miten krappulaiselta tarinamme prinsessa näytti. Jussi-prinsessa sai pyyhittyä ja ulostautui vessasta. Kylpytakkiin ja Stetsoniin pukeutunut mysteerimies seisoskeli vielä puuvessan ulkopuolella. Onko sulla Jussi kaikki ihan hyvin? Kysyi tämä meidän mysteerimies. Mistä sä mun nimen tiedät? Kysyi krappulainen ja hieman hämmentynyt Jussi-prinsessa. Näetkö se mua muka muista? Olit meidän leirissä koko eilisillan. Mun nimi on Anssi, vastasi mysteerimies. Ai niin Anssi, muutisi Jussi-prinsessa itsekseen ja koki jotain pieniä flashbackkejä edellisen illan paljuilusta. En nyt haluaisi toistaa itseni, mutta onko sun kaikki ihan hyvin? Kysyi Anssi Jussi-prinsessalta. No mulla on vitunmoinen krapula ja teltas kuorsaa joku ihan tuntematon mies, vastasi Jussi-prinsessa. Tuu käymään tuolla meidän leirissä, niin kyllä sulle jotain helpotusta keksitään, sanoi Anssi ja viittasi Pakkolevän valtatien suuntaan. Jussi-prinsessa ja Anssi lähtivät kävelemään kohti Pakkoleipää. Poromiesten leiristä tuli saippuakupla jatkuvaa syötöllä. Ahvenanmaan edessä porukka pääsi kylvän heittoa ja Pakkolevän leirissä Stefan loi kylmässä uima-altaassa viidentämässä olotilaansa. Tien toisella puolella soi, Mikko on ottanut oluen ja nauru raikasi. Jussi-prinsessa rojahti varjossa olevalle sohvalle ja ei mennyt kauankaan, kun Anssi saapui paikalle kylmän vissypullon, puranan ja voileivän kerran. Eiköhän näillä ala olo helpottamaan, tuumasi Anssi ja ojensi eväät Jussi-prinsessalle. Jussi-prinsessa veti puranat huiviin, huuhteisi alas kylmällä vissylle ja alkoi syömään Anssin rakkaudella tekemään voileipää. Miten sä oot tossa kunnossa, kysyi Anssi Jussi-prinsessalta. Et sä ainakaan meidän leirissä ollut ihan naamat. Ei kuule mitään vituhajua, vastasi Jussi-prinsessa ja haroi tukkaansa. Pieni kevyt tuulenviire helpotti olotilaa hieman, mutta nälkäinen parma äkkäsi varjossa istuvat miehet ja rupesi ahdistelemaan Jussi-prinsessaa. Anssi onnistui huutasemaan parman hengiltä, kun se vielä lenteli ilmassa ja naurahti iloisesti. Kyllä sä oot aika kätevä jätkä, tuumasi Jussi-prinsessa ja soi voileivän loppuun. Anssi ja Jussi-prinsessa istuskeli sohvalla ja katseli, kun eri olotiloissa olevat festarikansalaiset käveli tietä pitkin leirin ohi. Yhtäkkiä Elias sutkutti paikan ja lasten polkupyörällä. Ootteko te nähnyt mun sikaa? Kysyi Elias. Sun sikaa? Ihmetteli Jussi-prinsessa.
Niin mulla on tänä vuonna mukana sika, en ole nähnyt sitä viime yön jälkeen, tarkensi Elias. En ole kuule nähnyt sun sikaas tänään, tuumasi Anssi. Missä vittu se voisi olla? Elias pohti ääneen ja jatkoi matkaansa. Anssi ja Jussi Prinsessa seurasivat maailman menoa vielä jonkun tovin, kunnes Jussi Prinsessan olo alkoi helpottamaan. Voi kiitos Anssi, sä pelastit mun päivän, sanoi Jussi Prinsessa ja nousi ylös sohvalta. Mutta mun pitää kyllä nyt varmaan mennä katsomaan, että mikä meidänkin omassa leirissä on. Hei hei Jussi, sanoi Anssi ja vilkutti hymyissä suin. Kökkäreissä on aika rauhainen meno. Jarno ja Tomperi istuvat sohvalla ja Pena yrittää taas kerran pakottaa poikia syömään jotain, mitä sen taas on väsäily. Missä vittu se mun puhelin on? Tuhatti Jarno. Jaa, kuule, vastasi Tomperi ja vastaanotti Penan ojentaman aamupalan leivän. Jussi Prinsessa kurkkasi varasti telttaansa ja onneksi tuntematon mies oli jo häipynyt sieltä. Mitähän vittua yöllä on tapahtunut? Jussi Prinsessa mumisi itsekseen ja ajatteli, että ainakaan perseeseen ei satu, eli ehkä kaikki on ihan hyvin. Jussi Prinsessa ottaa muutaman juoman teltasta mukaan ja avaa päivän ensimmäisen kaljan. Lähtee kiertämään mettäleiriä. Josko vaikka matkan välillä selviäisi, mitä viimeinen oikein tapahtui. Leirissä Jarno iloitsi löydettyään puhelimensa jääkaapista. Leiristä lähdettyään Jussi Prinsessa näkee joulupukin ja tonttulauman, yksisarvisen, pari jääkiekkopaitaista miestä. Miten ihmeessä ne ei sua tällä keillä, Jussi Prinsessa pohti itsekseen, sekä täysissä maastovarusteissa seikkailee tasokareen. Tällä kertaa Stefan polkee vastaan samalla lasten polkupyörällä, millä Elias kulki aiemmin. Tulppaanimetsässä näkyy tapahtuvan jotain kummaa, joten Jussi Prinsessa päättää mennä katsomaan, että mitähän siellä oikein tehdään. Jeesus istuu tuolissaan ja leirissä on jos jonkunlaista eläintä, myös Eliaksen kaateissa oleva sika. Mitä tämä Eliaksen sika tää tekee? Jussi Prinsessa kysyy Jeesukselta. Mä kehittelen täällä eläinten vallankumousta, tuumaa Jeesus. Jaahas, tuumaa Jussi Prinsessa ja jatkaa matkaansa. Kampinan valtatiellä tulee vastaan pikkuhiljaa tähän päivän heräilevä pastori. Sulla oli aika hyvä meno eilen, tuumaa pastori Jussi Prinsessalle. Jaa, täälläkö mä oon ollut? Jussi Prinsessa kysyy. Eikö tuolla toisella puolella mettää? Sä roikuit pää alaspäin ristillä. Taustalla soi Blackis ja mä vähän lainasin puhujanpönttöä. Okei, tuumasi Jussi Prinsessa ja mietti, että mutta mitähän sen jälkeen on tapahtunut? Jussi Prinsessa päättää jatkaa matkaa ja avaa seuraavan oluen. Vastaan tulee Keränen. Kato suakin näköä, huurahtaa Keränen. Joo, en tiedä missä on edes ollut, tuuma Jussi Prinsessa. Mun teltassa oli joku ihan outo äijä aamulla. Ei ole mitään hajua, että kuka se oli ja mistä se oli sinne tullut, kertoo Jussi Prinsessa Keräselle. Jaahas, tokaisee Keränen ja naurahtaa. Joo, en tiedä kuka se oli, mutta se oli häipynyt paikalta, kun tulin aamupaskalla takaisin leiriin. Onneksi mitään ei ole kadonnut teltasta. Metsästä alkaa kuulla nokkahuilun soittoa ja se lähestyy uhkaavasti. Örnihän se sieltä tulee ihmisiä herättämästä. Ei sulla ole mitään hajua, mitä yöllä on tapahtunut, kysyy Jussi Prinsessa Örniltä. Ei kuule mitään vitu hajua vastaan Örni ja jatkaa matkansa pinkkiä nokkahuilua soittaen. Jussi Prinsessa ja Keränen jatkavat kierrosta yhdessä. Päämäärään Nummirokin festarialueen uimaranta, mutta ensin pitää hakea leiristä pyyhkeet uimareissua varten. Leirissä Jarnolla on taas puhelin hukassa. Sohvalla istuu tuntematon mieshenkilö, joka Jussi Prinsessan nähdessään nousee ylös. Kiitos yöpaikasta, sanon tämän tuntematon mies Jussi Prinsessalle. Miten sä tänne päädyit, kysyy Jussi Prinsessa. No sä olet siellä risteillä roikkumassa pää alaspäin ja sen jälkeen me lähdettiin meidän leiriin vähän ottaa kuppia, kertoo tuntematon mies. Joku oli kaatunut mun teltan päälle ja sammunut siihen, niin sä sanot, että voin tulla sun viereen nukkumaan, koska me ollaan Nummessa, niin ajattelin, että kaipa se sopii, selvittää tuntematon mies. Mun nimi on muuten Mikko, kertoo aikaisemmin tuntematon mies. Vittu teitä Mikkoja näillä festillä ihan liikaa, tokaisee Jussi Prinsessa ja nauraa päälle. Jostain kaukaa, kaiken mölyn keskeltä, kuuluu kun ihmiset laulaa kuorossa Mikko on ottanut oluen. No niin, mennäänkö sinne uimahan, kysyy Jussi Prinsessa Keräseltä, joka nyökkää myöntävästi. Pojat keräävät kamppeensa ja lähtevät festarialueen rantaa kohti. Salakarin kohdalla Liisa huikkaa oven pielestä. Onko teillä pojat nälkä? Johon Jussi Prinsessa vastaa. No ei nyt justiinsa, mutta hetken päästä. Rannalle saavuttuaan Jussi Prinsessa ja Keränen käyvät ensin vähän saunomassa ennen uimanmenoa. Järvessä on mukavan lämmintä vettä ja paljon alastomia ihmisiä. Onhan sentään Nummi ja ollaan Suomessa, eihän täällä mitä uikkaidet tarvita. Aurinko porottaa edelleen, mutta järvellä käy pieni tuulenvire, joka virkistää kivasti. Olisi ihan kiva, jos satais vähän, tuumaa Jussi Prinsessa Keräselle, joka vastaa, no jep. Jussi Prinsessa astuu rikkeen simpukankuoren päälle ja huutaa, ai saatana! Rannalla oleva Anssi huomaa tilanteen ja lähtee heti juoksemaan kohti järveä, pelastaakseen Jussi Prinsessan. Anssi kaappaa Jussi Prinsessan vedestä ja lähtee kuljettamaan häntä kohti rantaa. Sä oot kyllä ollut mun päivän sankari tänään, sanoi Jussi Prinsessa Anssille, joka naurahtaa ja tuumaa. No kai nyt. Keränen ihmettelee järvessä, että mitä just tapahtui.
Päivän ensimmäinen bändi saapuu lavalle ja taivaalle alkaa ilmestyä uhkaavan näköisiä pilviä. Jossain kaukana jyrisee ukkonen. Ensimmäiset piskut alkaa rapista festarikansan niskaan ihan yllättäen. Ei mene kauaa, kun tuuli yltyy ja vettä rupeaa tulemaan lähes vaakatasossa. Järvessä olevat festarikävet vetäytyvät rannat takaisin ja ei mene kauaa, kun Nummijärvelläkin ukkostaa salamoin. Seuraavana aamuna Jussi Prinsessa herää märästä teltasta, pää kipeänä ja suussa maistuu pahalta.